Taas peli jatkuu. Kokeillaan. Oho. No, pysy nyt siinä. Liikaa etukenoa kummalla. No. Kuvaa nyt sitä jokea vaan. Täältä mä saan hauenna. Kokeillaan uudestaan. Sama uistin. Reflex. Katsotaan, ettei ole siimasotkuu. Oho. Se meni hukkaan, se heitto. Tätä yksi hauki lötköttää tuo sillan alla. Ja myös tulee nippa. Ei ketään vielä. Muistakaa, haavi ja kalastusluvat on tärkeät. Täällä on luvat näihin jokiin kuulemma. Mullakin on oma lupa. Tosi hyvä. Toinen heitto. Ei mitään vielä. Katsellaan. Sano hyvän. Ei tämä aina tarkoita sitä, että ollaan kalassa, että saadaan niitä kaloja. Tämähän on sellaista ajan viihdettä ja jännitystä elämää. Ja ennen kaikkea se, että kun luvat on kunnossa, niin jännityshän on suurin. Nyt se on suuri. Odottaa. Iske jo. Ei ollut tänään kotona kesä. Siellä on vielä yksi heitto. Sitten nähdään, oliko kaikki kunnossa vai ei. Tuolla näkyy punainen koho. Aika lähellä. Hieno heitto. Nyt mitä tällä. Jos siellä jotain on. Valitettavasti ei tällä kertaa. Mutta me emme heitä ollenkaan turhia heittoja. Ja heitämme vain heitot, mitä tarvitsemme. Voin vain sanoa, että kaunis on paikka. Jos ei kalaa rupea tulee, niin kannattaa ruveta kullahuudojaksi. Täällä on myös puitteet siihen. Minähän huudon kultaa joka päivä. Se on mun oma rakas Pirjo Tuuli. Muistakaa sammuttaa tumpit sitten kunnolla, kun täällä liikutte kairassa. Näin. Tärkeimmät välineet, onki ja haavi. Ja luvat kunnossa. Moi! Virvon varvon tuoreeksi terveeksi tuleviksi vuosiksi. Vitsa sulle, palkka mulle.